Osaamisen käsitteistö perustuu teollisen yhteiskunnan tarpeisiin. Osaamista määritti se kone, jota ihmisten piti osata käyttää. Toisaalta se rooli, jota ihminen tuli tekemään osana laajempaa kokonaisuutta. Keskeistä oli se, että työntekijän täytyy olla vaihdettava toiseen työntekijään, jotta osaamisen geneellisyys oli oleellinen tekijä. Keskeistä oli myöskin se, että osaaminen oli jotain sellaista, joka oli aika ja paikka riippumatonta. Se hankittiin ennen työtehtävää, se hankittiin työtehtävän ulkopuolella. Luova työ on hyvin erilaista. Luovan työn keskeinen logiikka lähtee siitä, että kun teemme asioita, niin niissä on aina jotain sellaista, mitä emme voi tietää etukäteen. Tämän johdosta me emme voikaan enää puhua osaamisesta, vaan meidän täytyy puhua oppimisesta, joka määrittyy luovaksi tiedon rakentamiseksi. Toisaalta se, missä teollisen yhteiskunnan osaaminen perustui formaaliin yleispätevyyteen, niin luovan yhteiskunnan osaaminen perustuu tilanne- ja tapauskohtaisuuteen. Olemme tähän asti ajatelleet, että osaaminen on jotain, mikä sijaitsee yksilön korvien välissä. Tästä samasta periaatteesta vähän ehkä modernimpi versio on sanoa, että jaamme osaamista ihmisten välillä. Nyt on kuitenkin aika oppia radikaalisti erilainen tapa ajatella osaamisesta. Osaaminen ei ole yksilön ominaisuus, vaan osaaminen on yksilöiden vuorovaikutuksen ominaisuus.